tulokset on tuo. Nyt Aatu Koivisto pelaa pallon poikittain ja nyt on upea maali. 15-2 tauluun ja se on Eetu Lehtonen, joka tekee maalin. Aatu Koivisto pelaa poikittain, Lauri Eloluoto syöttää Lehtoselle, joka pujottelee pallon verkkoon. Olisi myöskään jäähyä ollut antaa. Viitanen, vaikea syöttö Tuonoselle, jonka käsien pituus ei ihan riitä. Keskinen ja näyttävästi pelattu tilanne, näyttävästi pelattu maali. Myöskin Riku Hakanen viimeistelee 7. SPV-osuman. 13-12 pelattu ottelu toista erää. Keskisellä 10 sekuntia jäljellä. Lindforsa pystyy häiritsemään sen verran paljon, mutta onpa upea! Järvikangas tarjoilee kulmalla ja nyt se kavennusmaali tulee. Juuso Keskinen siirtää pallon maaliin ja 2 sekuntia jää kelloon jäljelle, kun Keskinen kaventaa.